Mikä homma? Mä oon pakannut kaikki mun lämpimät vaatteet mukaan, koska täällä piti olla 13 astetta ja sataa vettä tänään, huomenna ja ylihuomenna. Mut mikä mulla on vastassa täällä? Valoilmiö. Oikein lämpimästi tervetuloa vuoden 2021 viimeiselle mökkivlogille. Tai no, mistä sitä tietää, jos mä johonkin toiselle mökille lähden, mutta tälle mökille me ei olla tulossa enää ainakaan videomuodossa tänä vuonna. Tärkein kysymys. Miten lämmintä se vesi on? Onko se nyt se linnunmaito? Onpas ryöttäne. Jup, 10 astetta. Tosiaan, tervetuloa mökille. Mä tulin tänne keskellä viikkoa taas. Täällä ei ole ketään muita. Viikonlopuksi pitää rientää mun serkun, rakkaan serkkutytön 30-vuotiaille. Niitä vietetään sitten, joten tulin sitä ennen tyylikkästi käymään vielä täällä. Nyt me eletään jo syyskuuta ja tää mökki lähtee talviteloille aika lailla näillä näppäimillä. Ja mua harmittaa, koska musta tuntuu, että mä olin alkukesästä täällä ihan jatkuvasti. Mä olin niin paljon, mä mietin, että herran jumala, mähän käyn mökillä niinku kyllästymiseen asti. Sitten tuli hirveä paussi, lähdettiin vajaaseen tusinaan, eli Sotkamoon, oltiin siellä viikko. Ja sen jälkeen tuli kaikki työkiireet ja bam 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 bam. Sitten elokuussa oli yksi ajankohta, kun mun piti tulla koirien kanssa, mutta silloin oli ympäri Suomen ne hirveät ukkosmyrskyt. Ja Pablo oli aivan paniikissa, tärisi 2 päivää putkeen. Ja sitten mä ajattelin, että mä en viitti niitä tuoda tänne niitä koiria, koska tää koko mökki jyrisee ukkosten mukana. Että kotona on paljon turvallisempaa. Ja sit tää alkoikin olemaan varattu tää mökki ja nyt mä vihdoin pääsin tänne. Ei se haittaa. On ollut upea kesä, on ollut tosi iloinen, kun on voinut nauttia siitä muun muassa eeppisellä roadtripillä ja myös Sotkamossa ja kavereiden kanssa ja muutenkin omassa kodissa. Mut nyt korkataan mökkireissu auki. Mulla on suunnitelmia. Kävin paljussa keskellä kesää, oli ihan tulikuuma. Mä tulin paljusta ulos, mulla oli edelleen kuuma. Nyt illat viilenee, niin mä pääsen tohon paljuun kylpemään sinne kuumaan höyryävään veteen ja sit mä nousen sieltä ja pääsen nauttimaan siitä viileydestä. Ja ehkä jopa uskallan dipata tuolla 10-asteisessa järvivedessä, ja sitten mä menen takas tonne. Sitä mä odotan eniten. Myös mietin kovasti, että olisiko tähän pitänyt hankkia jotain valoja. Mun tekisi mieli hankkia tähän jotain valotolpat, mutta se voisi olla ensi vuoden projekti. Voisin kysästä, jos Netraudan kanssa saatais pistettyä toi vielä minttiin. Tohon on nimittäin tulossa yksi aurinkotuoli, ja tosta alhaalta puuttuu muuten yksi lauta, josta muutamat on kommentoinut siihen mun mökkivlogiin, mistä rakennettiin. Tohon on siis tulossa lauta, kyllä, älkää hätääkö. Tää nousi vaan korkeammalle kuin alkuperäisessä suunnitelmassa. Yhtään puutavaraa ei juuri jäänyt yli. Mut siihen tulee lauta, ja mä oon miettinyt, pitäisikö tuota aidata jotenkin. Mä oon myös miettinyt, pitäisikö tuohon tulla jotkut lampputolpat, ehkä aurinkokennolla toimivat, en tiedä. Mut ne on semmosia juttuja, mitä me voidaan pohtia. Kertokaa te ihmeessä, jos teillä on jotain hyviä ideoita sen suhteen. Ruohokin on aivan älyttömän pitkää. Joka tarkoittaa sitä, että mä en kehtaa lähteä täältä silleen, että mä en oo tehnyt tälle yhtään mitään. Ruohonleikkuu hommia tiedossa. Sen mä voisin ottaa huomiselle päivälle. Toivottavasti huomenna ei saada, koska sit sitä on ärsyttävä tehdä. Nythän se olisi tietysti hyvä, mutta mä just tulin, mä söin äsken, mä kävin hakemassa herkullisen wrapin subista. Se oli hyvää pitkästä aikaa. Nyt mä vaan puran laukut, hengataan koirien kanssa ja otetaan easy. Ja nyt on alkanut myös työkuviot vähän helpottamaan, joten elämä voittaa. Nyt voi olla täällä ilman, että tarvii murehtia liikaa työkuviot. Ei siinä, tervetuloa vuoden 2021 viimeisen mökkivlogin pariin. Nyt pitkän lenkin jälkeen maistuu luu, voi että. Onko hyvä, Mandi? Näköjään maistuu. Pablo syö sitä, kun se olisi sille rahaa velkaa. No sä oot ollut nopea. Sulla on loppupalat enää jäljellä. Tässä nyt ajattelin taktisesti odottaa, että jos sitä Big Brotheria vähän vilkuilisi ja sit menisi saunaa. Kunnon löydyt, mökki löydyt. On supernätti ilta tänään. Vaikka piti sataa. Toivotaan, että huomennakin on kelit puolella. Vittu, kun on niin pimeetä. Kesä on nyt ohi, niin mä joudun kuvaamaan kännykällä täällä. Että näette yhtään mitään. Aika lämmittää sauna. Onko täällä edelliset laittanut jutut valmiiksi? No nyt uskallan kyllä vähän epäillä tätä järjestelyä. Syttyykö näillä seteillä? Mä nyt otin vapaudet ja tein tähän vähän muutoksia. Jos se ehkä lähtisi nyt vähän paremmin. Sain semmosen pienen tulen sinne alkuun. Poimin tuolta välistä jotain pieniä ohuita, tämmösiä. Ehkä tää vois vielä olla sormet ristiin. Kello on kohta 12, mä tulin just löylyistä ja täällä taustalla pyörii Big Brother. Multa aina kysytään tasaisin väliajoin, että seuraatko reality-ohjelmia tai televisiota ja Big Brotheria, etenkin kun siellä on nyt aikaisemmin ollut muun muassa se vippikausi, missä oli Roni Back, tubettajana ja pikkupisku. Ja mä seurasin sitä jonkun verran, koska se oli lyhyt kausi ja sitä oli helppo seurata, mutta tätä perus BBtä mä en ikinä kato ensimmäistä viikkoa pidemmälle. Saatan katsoa niitä sunnuntai-häätölähetyksiä, että mä näen vaan, että kenestä puhutaan sitten seuraavina päivinä somessa ja muualla.
nyt ollut ihan hauska seurata, kun tuolla tosiaan itselleen tuttu tyyppi, nimittäin toi Andy tuolta striimipiireistä ja YouTube-videoita ollaan joskus tehty yhdessä ja niin poispäin. Niin tota, ihan hauska seurata tota. Pakko silti nostaa hattu kaikille niille, jotka ehtii ja jaksaa seurata tätä sarjaa jatkuvasti. Tää vaatii niin paljon keskittymistä ja aikaa, joten multa väkisinkin jää joitain juttuja näkemättä ja kokematta. Mut that's life. Huomenta. Hyvin nukuttu yö takana ja nyt mä aion tehdä itselleni tämmösen herkkuaamiaisen. Aina välillä tulee hemmoteltu itteensä oikein huolella ja juman kautta tämmöset valmiit croissantisetit on niin hyviä. Näitä, siis jos et ole jostain syystä maistanut, tää voi olla vähän vieras käsite. Mut mä lupaan, sun elämä tulee mullistumaan, jos sä ostat näitä ja kokeilet tehdä näitä. Nää on siis parasta herkkua ikinä. Sinne väliin vielä vähän juustoa. Nyt ruvetaan täyttämään paljon. Tänään se sade nyt sitten yllätti. Tosi masentava keli. Kuuman höyryävä paljokylpy. Sitä mä odotan kovasti. Anna päälle. Sit annetaan sen täyttyä siinä. Mä oon jättänyt kellonkin kotiin, että olisi vähän niinku rentoutuneempi täällä, joten seuraillaan tilannetta. Miltäs täällä näyttää? Sinne on jätetty parit puut. Loistavaa. Sääennusteet, joihin ei ole ollut ainakaan toiseksi luottamista, sanoi, että huomenna ei sataisi, joten mä voisin huomenna koettaa tuota nurmikon ajamista. Joten nyt tehtävänä on täyttää paljon valmiiksi. Illalla mä lämmitän sen, käyn lillumassa siellä. Ja kun toi on täytetty, niin mä voisin lähteä ehkä tuonne vastarannalle. Tuolla tapahtuu jotain. Mä oon tainnut vähän kyselläkin teiltä, että onko teillä jotain veikkauksia. Ja jos en ihan väärin muista, niin muutama tarvas oikein. Mä oon nyt täällä metsässä vähän kävelyllä koirien kanssa. Ja en oo ikinä törmännyt tämmöiseen ilmiöön. Siis mä en oo mikään sieniharrastaja. Nyt näyttäisi olevan hyvin otollinen aika lähteä sienestämään, kun katselee näitä herkullisen näköisiä on ympäri tätä polkua. En oo ikinä törmännyt tämmöiseen ilmiöön, että täällä metsässä haisee semmonen mätä kala. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, että täällä on noita sieniä. Se tuntuu ainoastaan tai ainoalta loogiselta selitykseltä. Koiratkin vähän haistelee tonne pöpelikköön siihen malliin, että mikä täällä oikein kärryä. Mä eka luulin oikeesti eilen, kun mä kävin kävelyllä, että joku on dumpannut jotain kalanraatoja johonkin, mutta se haisee aina eri kohdissa. Se on pakko olla joku sieni. Onko se joku sieni? Onko täällä jotain sienieksperttejä, jotka tietäis näistä asioista? Mun äiti aina puhuu siitä, että hänellä ei ole mitään sienisilmää. Että hän on niinku täällä mökillä monesti munkin lapsuudessa etsinyt sieniä, mutta ei löytänyt niitä. Ja sitten hänellä on tullut joku kaveri tänne kylään, joka sitten on taas löytänyt kaikki ne sienet, mitä mun äiti on nähnyt. Hän on niinku sokee niille, jonka myötä ehkä myös selittyy se, että mäkään en ymmärrä sienistä mitään, en ole mikään sieniharrastelija. Mutta joku hyvä perus sienikastike kyllä menee lihapullien tai hyvän pihvin kanssa, mutta ei muuten. Niin osaatteko kertoa, mikä täällä oikein haisee? Sieni bongari Pablo täällä. Vauhis. Pitäisikö opettaa Pablo etsimään jotain erikoissieniä? Kantarelleja, eikö se ole semmonen metsän kulta? Mandi voisi olla joku karhuvahti, ettei karhut hyökkää. Okei, lenkki otti vähän ikävän käänteen. Joku jossain tuolla vastarannalla ammuskelee aseella. Mä ajattelin, että se tulisi vaan kerran tai kaksi, koska eilen illalla kuului sama. Mut nyt se on paukutellut ihan jatkuvasti jossain tuolla. Ja sehän kaikuu ja kuuluu todella kovaa. Nämä koirat on tietysti ihan paniikissa. Molemmathan siis pelkää kuollakseen uutta vuotta myöskin, etenkin Pablo. Ja nyt nämä vetää täällä ihan täysillä takas mökille. Eikä siinä vielä kaikki. Aivan uskomaton itutus tähän vielä. Nimittäin mulla oli puhelin tossa kädessä. Mä yritin nopeasti googlata tossa kävellessä, että onks jossain jotain tietoa siitä, että onks joku metsästyskausi käynnissä tai muuta. Että ammuskeleeks joku ihan muuten vaan tuolla. Mut ei, mun niskaan lentää saakeli hirvikärpänen, joita on muuten täällä ihan sikana. Semmosia kunnon möyriöitä, mä tunsin sen mun niskas, kun se kiipeili. Ja mä reaktiona jotenkin olin menossa kohti sitä mun niskaa ja se mun puhelin, joka oli mun kädessä, koira toisessa kädessä, niin se lensi maahan tällaiselle maaperälle. Ja tietysti näyttö edellä ja nyt mun näyttö on säpäleenä. Et sekin tähän vielä. Hemmetti, miten tyhmä juttu. Et mä tunnen, että mun niskas kiipeilee taas joku. Näettekö te siellä jotain? Mä oon vaan vainoharhane. Nyt kun on tämmönen stressitila päällä. Koirat on molemmat ihan kauhuissaan. Okei, kipitytään nyt takas mökkiin ja mennään sarvioimaan meidän tuhot. No, mentäskö niihin vahinkoihin, mitä tähän puhelimeen syntyi? Ai vitsi, miten kiva.
oikeassa alanurkassa isoimmat tuossa keskellä kansia. Siis tässä ei nyt ehkä välity, mutta noi säröt menee koko puhelimen halki. Tästä menee aina tänne ylös asti. Mutta jos jotain positiivista, niin näyttää ainakin toimii kaikista kohdista. Et sinänsä kyseessä ei ole maailmanloppu, mutta mua vaan ärsyttää toi koko typerä tilanne. Se olisi ollut täysin vältettävissä, mutta ei kun määhän päätän heittää jumakautta puhelimen maahan reaktiona, kun mun niskassa kiipeilee joku. Ja nyt mä oon siis heittänyt kaikki mun päällisvaatteet menemään ja tarkistanut itteni 100 kertaa. Mä en haluaisi, että tulee hirveitä paukamia, nimittäin niitä on mulle joskus tullut. Mutta tää nyt vesittää mun suunnitelman. Koirat on nyt tuolla sisällä ja ne on ihan kauhuissaan tosta paukuttelusta, joka nyt sitten näköjään loppu. Mun piti mennä tänään tosiaan tonne vastarannalle. Nyt lienee ehkä parempi, että mä siinä sen huomiselle, kello on nyt nimittäin joku 6:30 jo. Niin tässä alkaa parin tunnin päästä tulee oikeasti aika pimeetä, joten mä siirryn varmaan lämmittämään paljon. Mutta se, mitä meidän piti tulla vastarannalla tehdä. Tosi hyviä veikkauksia tuli niiltä ihmisiltä, kun mä viime mökkivlogissa tosiaan suppailin tonne suuntaan ja puhuin siitä. Siellä oli ehdotuksia siitä, että siellä on joku salainen maja. Joku sanoi, että siellä on salainen ranta. Joku sanoi, että siellä on salainen kallion kielke, mistä voi hyppiä järveen. Valitettavasti meidän järvellä ei tommosia hirveästi ole, että ainoa hyppimispaikka on tosiaan toi meidän laiturin nokka ja siitäkin aika matala. Mutta oli siellä myös niitä oikeita vastauksia nimittäin. Siellä kerätään niitä marjoja. Muistan, kun me aina lapsena mentiin sinne poimimaan mustikoita ja sitten jossain vaiheessa puolukkaa. Ja nythän tilanne on se, että mustikka on ollutta ja mennyttä. Mun piti tosiaan sitä muutama viikko taaksepäin kerätä, kun mä olin suunnitellut tänne tuloa, mutta tuli se ukkosmyrsky. Mutta nyt puolukkaa on tuolla ihan älyttömästi. Huomasin, kun käytiin koirien kanssa, että tuolla tien varsillakin oli puolukkaa. Itse asiassa meidän tässä mökin takanakin on puolukkaa. Osa niistä näyttää jopa ylikypsiltä, eli nyt jos koskaan pitää puolukkaa käydä keräämässä. Mä en ole mikään puolukan fani, mutta kyllä mä sitä on ruokaan monesti laittanut. Ja ehkä voisin harkita tekevän jopa puolukkahilloa, koska se on oikeastaan ainoa muoto, missä mulla puolukka menee, jos menee. Että sit puolukkahilloa voi käyttää maksalaatikossa tai esimerkiksi mustan makkaran kanssa. Plus, että on ihan kiva, että pakasteessa on marjoja, mitä sit voi heittää ihan mihin vaan, mitä ikinä tekeekään. Esimerkiksi smoothieihin. Miksei puolukka toimisi smoothissa? Mut se on sit ehkä huomenna. Puhutaan siitä lisää, jos me päädytään ikinä tuonne vastarannalle. Mut nyt mä menen sisälle ja yritän rauhoittaa noita mun parkoja ja menen nuolemaan mun näppejäni, kun tää typerä näyttö meni finaaliin. Nyt täytyy selvittää, että missä ne osaa vaihtaa tuota. Voi pojat, vähän tylsää, kun tuolla ei pysty kuvaamaan tuolla paljussa, kun siellä on niin hiton pimeetä. Oli täydellistä silti chiigalla vaan tähti taivasta, kuunnella chillin musiikkia kajarista. Mulla meni siellä melkein 1,5 tuntia, kun mä vaan lilluin. Ja kun mä nousin sieltä, niin voi pojat, olisi pitänyt lämmittää se sauna, oli nimittäin pikkusen kylmä. Mutta mä nyt tossa rupesin pohtimaan, että voisin mahdollisesti jäädä vielä yhdeksi ekstra yöksi. Jos näin on, niin mä lämmitän ton paljon kyllä huomenna uudestaan. Kello on nyt 12:30. Mä oon itse asiassa niinku kylpenyt nyt paljon aikaisemmin kuin eilen. Eilen oli sauna paljon myöhempään, niin nyt voikin sitten ottaa vähän iisisti, käydä koiren kanssa vielä iltapissa ja painoa unten maille. Jos huomenna joku ei ammuskelisi tuolla ja koirat ei olisi niin paniikissa, niin mä voisin käydä siellä marjastamassa. Hyvää yötä. Tuolla vastarannalla on nyt viimeiset 2 tuntia joku käyttänyt moottorisahaa. Siis moottorisahan kirjaimellisesti on ollut 2 tuntia päällä. Sillä on tehty nyt tärkeää duunia tuolla. Huomaa, että syyssiiseni on täällä. Porukka pistelee paikkoja säppiin ja laittaa mökit talviteloille. Mä en itse asiassa edes kyllä tiedä, että kuinka moni täällä pitää mökkiä talvi asuttavana. Uskon, että vähemmistö ehkä. Mutta toisaalta ilmeisesti jotain ihmisiä myös asuu täällä. No, oli miten oli. Mä nukuin hyvin ja mun suunnitelma, minkä mä eilen tein, toimi. Ainakin mun vlogeissa on hyvin usein tullut ilmi se, että aina kun on lähtöpäivä edessä, niin silloin on paras keli. Ja kuten huomaatte, niin aurinko paistaa. Tänään pitää olla mun lähtöpäivä. Mut mä oon sanonut koko ajan, että tänään on lähtöpäivä. Mut mä oon nyt päättänyt viivästää mun lähtöpäivää
huomiseen. Eli mä sain huijattua tätä systeemiä. Nyt täällä on nätti päivä tänään ja mä en edes ole lähdössä täältä. Eikä tää on vaan tyhjä juttu. Mut hyvä. Hyvä, että me saatiin tää, niin me voidaan sitten lähteä ajelemaan nurmikkoa tänään ja tekemään muita kivoja juttuja ja nauttia tästä upeasta päivästä. Hitto mikä soija. Oli pikkusen kasvanut pitkäksi tää ruoha tässä. Tää on jännä tää maaperä tässä rannassa, kun tässä on tämmöset tosi pehmeetä ja kosteeta tää. Ja ruohakin kasvaa tosi pitkäksi aina. Mut sit kun mennään vähän tänne päin, niin tässä on tosi kuivaa ja tämmöstä hamppumaista. Tää niinku ruohon tyyppikin muuttuu ja tää maaperä on tämmöstä ihan kuivaa. Et imeeks nää puut kaiken tän vähäisen veden, mitä tässä pyörii. Kun taas tuolla rannassa, niin tilanne on ihan toinen. Oli myös vähän stressaavaa tuossa, kun tää ranta on selkeästi täynnä nyt sammakoita. Todella toivon, että yksikään sammakko on joutunut ton ruohonleikkurin uhriksi, kun mä vedin tota rantatörmää tossa. Mutta joo, tuli tosta mieleen, että muistan kuinka lapsena mä olin ihan kauhuissani iltaisin, kun on tietysti pimeetä. Mä menin huussiin, niin toi käveli tosta mökin vierestä, niin tossa on tommoista soratietä, niin siinä on ihan sikana aina sammakoita. Mä muistan lapsena, kuinka mä olin niin kauhuissa, niin kun niitä oli siis kymmenittäin siellä. Mä menin semmoisen lyhdyn kanssa huussiin, niin mä vaan näin niitä ja mä kuulin koko ajan, kun niitä pomppia jopa mun jaloille. Ja hauska nähdä, että täällä niitä sammakoita on edelleen ja ne joka kerta muistuttaa mua siitä, miten mä olin lapsena niin kauhuissa. Aurinkokin meni pilveen, nyt tuli taas ihan harmaata, mutta kyllä tässä hetki saatiin nauttia nätistä päivästä. Mä käyn nyt sisällä juomatauko, ruokatauko ja pikku palautuminen. Mut hei, ruohon leikkaaminen tuollaisella vähän vanhemmalla työnnettävällä leikkurilla, niin se menee oikein hyvin pienestä arkiliikunnasta. Järkyttävässä kunnossa nämä aidot. Halusko joku tehdä meille uudet tänne? Kiitos. Lähdetään nyt vanhojen aikojen kunniaksi vastarannalle poimimaan puolukkaa. Toivotaan, että sitä löytyy. Mä oon tehnyt tätä viimeksi, kun mä olin joku varmaan 10. Jostain vaiheessa rupes sattuneesta syystä vähän vähemmän kiinnostamaan toi mustikassa käynti äitin kanssa, tai puolukassa käynti. Niin mennään nyt sitten tälleen 20 vuotta myöhemmin. Herran jumala, että aika menee nopeasti. Tasku kiinni, niin puhelillinen järveen, se tästä vielä puuttuskin. Yksi vaihtoehto tietysti olisi ollut, että lähtee suppilaudan kanssa tonne, mutta siitä tulikin mieleen, että suppilautakin pitäisi laittaa varmaan talviteloille. Alright, aika napilleen meni. Johonkin tämä mä halusinkin. Karilla ollaan. Kato. Olemme saapuneet. Se on pultattu. Jos sen väärin muista, niin tähän kyllä vedettiin muksunakin aina. Paatti. Noin, ja tästä tommonen. Osaspa niitä partiosolmuja. Alright, tervetuloa. Mehtälle. Lähetään seikkailemaan. Tosiaan, se mitä mä tulin hakemaan on puolukka, koska mustikka on mennyttä. Harmittaa, koska mustikkaa kyllä tykkään käyttää. Niin kuin ihan oikeestikin. Siinä sitä ois, mutta näyttää vähän ylikypsältä. Uskaltaako ylikypsää mustikkaa ees maistaa? Se on tämmöstä. No en tiedä, onks tää vielä fresh? No, en tiedä. Tällästä ois. Ei se kauhean hyvältä maista. Kivetäis vaan rohkeasti ylöspäin, nimittäin mun äiti sanoi, että hän oli
mustikkaa käynyt poimis tuolta päältä. Joten oletan, että puolukkaakin löytyy sieltä. Me ei nyt paljon sitä tarvita. Sen voin sanoa ihan suoraan. Niin kuin sanoin, mä en ole puolukka-fani. No puolukkaa. Mä muistan myös lapsuudesta sen, että puolukan poimiminen oli niin paljon kivempaa, koska meillä oli aikana vain yksi tämmönen. Ja mä olin sit se, joka laitettiin tekemään käsin tää homma. Ja kun tekee käsin, niin nehän murskaantuu ne kaikki marjat käsiin. Puolukka oli kiva kerätä, kun se on paljon kovempaa. Se on hauska miettiä, että tämmöstä niin sanottua ehkä elämysmatkailua vois itekin vaan pistää joku bisneksen pystyyn, missä kutsuis paikalle ulkomaalaisia turisteja, jotka kaipaa vierotusta kaupungin hälinästä, sit toisena vaan tämmösiä maisemia poimimaan puolukkaa ja mustikkaa. Sit vaan hintalappu päälle, se on varmaan ihan sama joissakin piireissä, että mitä velotat moisesta, ne maksaa. Sitten tavallaan itse sai tehdä tätä hommaa siihen kyllästymiseen asti silloin pentuna. Mua lähinnä vaan niinku ärsytti, että pitää lähteä äitin kanssa poimimaan pakkaseen jotain marjaa, mikä ei kiinnosta allekirjoittanutta pätkän verta. Mut nyt se vaati sen jonkun aika lailla 20 vuotta, että lähtee itse omatoimisesti, vapaaehtoisesti tänne seikkailemaan ja jumalauta keräämään jotain marjaa. Tekemään sitä, mitä vihas lapsena. Se on sitä aikuistumista, kuulkaas. Jos te ette halua sitä, niin jos te ette halua tämmöiseen tilanteeseen, niin älkää aikuistuko. Nyt niitä alkoi löytymään. Aika hyvin vielä. Hitto vielä on tää koukuttavaa, kun tähän pääsee tähän makuun ja sä löydät sen yhden jonkun hyvän esiintymän. Muistan myös lapsena pelänneeni, että jos täällä olisi karhuja tullut vastaan, koska tää oli semmonen paikka, missä ei oo kellään mökkiä tässä, niin mitäs täällä on karhuja? Ja nyt kun mä sanoin ton ääneen, niin ymmärrättekö te, että mua rupes just pelottamaan taas uudestaan tälle kohta kolmekymppisenä, että mitäs täältä oikeesti tuleekin karhu. Mitä silloin piti tehdä? Ei ainakaan leikki kuollutta, se oli muistaakseni semmonen juttu, mikä pitäisi unohtaa. Älä leikki kuollutta. Leikki jotain ihan muuta. Älä sankari kuitenkaan. Tuolla näkyy vene. Tästä mä taisin itse asiassa äsken tullakin ylös. Näyttäisi ehkä vähän siltä. Se oli jännittävää. Kiitoksia puolukan poimintaseurasta. Mä mietin kovasti, että mä olisin livestriimannut tämän puolukan poiminnan. Mutta sitten mä mietin, että mä mieluummin kuvaan tän vlogille, että jos nyt tässä joku kerta vielä innostuu lähteä poimimaan, niin vois striimata sen. Mä oon huomannut sen, että kun tehnyt näitä videoita niin kauan, niin tulee kohta 10 vuotta täyteen, että nykyään mä mietin kaikkea, mitä mä teen, että onpa toi tylsää tehdä yksin, että otanko kameran vai striimaanko, eli kuvaanko video vai striimaanko, koska se on, kaikki on paljon hauskempaa seurassa, ja striimaamisessa on ehkä se parasta, voi pojat, tossa näyttää aika herkulliselta, pakko ottaa. Striimaamisessa ehkä parasta se, että siinä on se yleisö paikalla niin kuin livenä, sen kanssa voi käydä niin kuin juttua siinä. Videota tehdessä niin voin kertoa, että näihin mökkivlogeihin, niin näitä on, siis tätä materiaalia on tuntikaupalla, koska mä vaan juttelen yksinäni täällä tälle kameralle. Mä vaan poistan suurimman osan siis editissä oikeesti, koska se on yleensä semmoista ihan siis turhanpäiväistä rupattelua, mikä niin kuin, ei se ole siis edes kiinnostavaa. Niin tietty, ehkä mä joskus voin tehdä semmoisen mökkivlogin, mihin mä oikeasti käytän jokaisen klipin. Voin kertoa, että se tulee olemaan sitten no, vähän viikonlopusta tai reissun pituudesta riippuen, niin se on se tunti viiva kaksi ainakin. Jos mä kaikki mun höpinät säilytän. Aina kun mä teen näitä mun höpinöitä, niin nytkin tässä puhun, niin mietin koko ajan vaan, että päätyyköhän tääkään ikinä videolla. Se on mulle vaan ekstra aikaa katsoa tää läpi siinä mun editointiohjelmassa, mutta ehkä mä tän jutun jätän teille. Okei. No niin, Eetu. Lähdetään meneen täältä. Tästä alaspäin. Tuolla on meidän vene. Se on vielä tallella ja kukko kiekuu tuolla vastarannalla. Onko vähän kukolla väärät kellonajat vai miksi se tähän aikaan kiekuu? Kello on yli jotain 5. Nyt sit varovasti tähän sammaleelle noin. Enpä ois halunnut kaatua ja lyödä päätäni. Nonni. Ei, venettäkään ei ole varastettu. Seks on ihan positiivista. Nyt sit varovasti tähän ämpärin kanssa. Kiitoksia
puolukan poimintaseurasta. Olipas se mukavaa terapeuttista. Sitten mennään tekemään se vaihe, joka oli mun mielestä aika tylsä lapsena. Tuntuu, että kaikki tää juttu on ollut tylsää silloin, kun on ollut lapsi. Mutta ehkä se on se tylsyys siinä, kun se on pakotettu. Mennään nimittäin putsaamaan. Siellä on paljon lehtiä ja paljon mustikoita. Vähän huonon näköisiä mustikoita, niin musta tuntuu, että ne mustikat saa kyllä lähteä tonne luonnon armoille. Kaikille niille, jotka ehkä tällä hetkellä, kun katsoo näitä videoita, elää sellaista vaihetta, että asuu ehkä porukoillaan, on ehkä alaikäisiä tai muuten vaan, on ehkä siinä vaiheessa, että haluaisi vaan lähteä meneen sieltä, haluaisi itsenäistyä ja ei jaksaisi hengata vanhempien kanssa, niin mä fiilaan teitä ihan täysin. Mutta mä sanon, että siinä voi mennä 5 vuotta, siinä voi mennä 10 vuotta, siinä voi mennä 2 vuotta, että yhtäkkiä kaipaattekin sitä. Ja vaikka se ehkä tuntuu nyt tosi jotenkin epämukavalta ajatukset lähtee vaikka mökille porukoiden kanssa tai tekemään niitä juttuja, mitä te olette tehnyt aina kun sä oot ollut nuori. Jos sä oot sanonut nyt 20 kertaa putkeen ei niihin pyyntöihin, kokeile sanoa joo. Käy fiilistelee ja kokeile, että millaista se oli. Oliko se kivaa sittenkin? Oliko se niin hirveetä kuin sä muistelit? Mä en tiedä. Ihan sama, kuka mulle olisi sanonut tämän saman asian silloin, kun mä olin vaikka 17. Ei se olisi mun päätä saanut käännettyä, todennäköisesti. Toisaalta silloin mulla ei ollut tämmöistä videosisältöä, mitä katsella ja ehkä inspiroituu siitä. En tiedä. Nyt mä ehkä kadun sitä, että mulla meni niin hiton kauan siinä, että jatkoin sitä samanlaista mökkielämää, mitä silloin lapsena. Mutta on tietysti tosi iloinen siitä, että on havahtunut siihen tässä viimeisen parin vuoden aikana. Ja siitä tietysti suuri kiitos kuuluu myös ehdottomasti teille. Mä tykkään tosi paljon tehdä näitä videoita täältä mökiltä. Ja niihin tulee tosi paljon kommentteja ja tosi hyvää palautetta. Ja se on mun mielestä tosi kivaa. Se on tosi motivoivaa. Joo, sellaiset syvälliset pohdinnat siihen väliin. Paljussa on nyt tulet. Takkaakin yritin sytytellä, mutta hirveä käry vaan nousee tuolta. Sitä hormia pitäisi lämmittää vähän kynttilällä, että se lähtisi vetämään. Pidin siellä 1,5 tuntia, ei riittänyt. Savu vaan pyörii siellä. Toivotaan, että se syttyy tosta vielä. Koska olisi kiva saada toi mökki lämpimäksi, siellä on nimittäin ollut nyt tosi viileä. Ja jotenkin eilen, kun en käynyt saunassa, niin oli vähän hyiset oltavat tämän kuuman paljokylvyn jälkeen. Mutta otetaan tästä nyt kaikki ilo irti vielä ja sit voidaan muistella talvella, kuinka hienoa olisikaan olla paljussa. Ehkä mä hankin mun omalle takapihalle myös paljon. No joo, ei. Pidetään tää tämmösenä spessujuttuna. Marjat on putsattu, 2 pesää on toivottavasti lämpeämässä, ainakin toinen niistä onnistuneesti. Joten nää loppuilmata nyt vaan iisiä ja nautiskelen. Oli oikea päätös jäädä tänne vielä 1 päiväksi. Sain tehtyä kaiken se mitä piti. Nurmikko saatiin ajeltua ja niin poispäin. Ai että, tuntuu hyvältä. Huomenna sitten aikainen aamu ja imuroinnin kautta kotiin mun serkun 30-vuotiaalle. Ja mitäs se Mandi täällä tekee? Onko se hyvä se tikku? Kumpikaan mun koirista ei ole mikään keppien noutaja, mutta Mandi aina välillä syö noita. Mut äkkiä sekin näkyy ja unohtuu. Saatiinhan me sinne kunnon liekit, voi jummi. Hyvältä näyttää. Pari pökköä vielä pesää ja sillä mennään. Mitä se Pablo tietää? No hei, sä tulit tänne sisälle. Niin kuin Mandi tykkää tuon ulkon haistella, niin sä oot täällä hymyilemäs vaan. Oot ihan hölmö. Tässä tätä meidän puuvarastoa kattelen ja onpas täällä hämärä. Ihme hyvin tää mun puhelimen yökuvaus tän tunnistaa vielä, mutta takaa nyt joutunut ottaa kuivia, kun tässä edessä on tältä kesältä kosteita puita, jotka sitten toivon mukaan talven yli tässä kuivahtaa ja ensi keväänä niitä voi käyttää, mutta tää on ollut yleensä kattoon asti täynnä, näitä puita on tässä 3 riviä, nyt niitä on 2. Huomaan kyllä, että tältäkin kun on puut mennyt, että paljon on kyllä syönyt siitä suurimman osa. Kukahan toimisi meille tänne kuivaa klapia ensi kesäksi? Saadaan pidettyä paljon lämpimänä. Mutta joudutaan rupea kaataa ihan huolella tätä meidän omaa puustoa täällä. Huomenta. Ihmiskunnan vihollin numero 1, eli torkutus, iski jälleen.
Kello on nyt vartin yli 11. Mun pitäisi tunnissa ehtiä laittaa mökkisäppiin, pestä paljon, lähteä kotiin. Et mä ehdin kotona käydä suihkussa, ajaa parran, laittaa itteni mun serku 30-sille. Ruokki koirat, kävelyttää ne vielä himas. Joten tähän pikkuhiljaa päättyy mökkivlogi. Pestään paljon, sen jälkeen laitetaan kamat kasaan ja lähdetään kotiin. Taas on tämmönen sateinen päivä, mutta mä kattelin tuossa kuvia muualta päin Suomeen, niin yllättävän vihreätä oli vielä kaikkialla, mutta täällä on ruska alkanut vasta käytännössä yhdestä puskasta. Nimittäin tuosta. Mä muistan kyllä, kun mä kävin täällä viime vuonna silleen ihan vaan tunnin pyörähtämässä hakemassa mun loput kamat. Kun äiti oli pistänyt tän jo talvikuntoon, niin silloin täällä oli tosi keltaista. Mut nyt sitä ei ole vielä tapahtunut, mutta taitaa olla just tässä pari viikon päästä, niin koko mesta on taas ihan erinäköinen. No, lätinät sikseen. Mä rupean nyt pesemään tätä paljon. Tää voi jättää likaseksi. Sitten kamat kasaan ja menoksi. Syksy on kivaa aikaa, niin kauan kuin on lehdet vielä puissa. Ja se on sit vaan lähinnä pukeutumiskysymys tästä eteenpäin, että onko ulkona ollessa kivaa. Mökillä oli vähän viileetä, mutta kun sai eilen takan tulille, niin meinas olla jo jopa liian kuuma. Pääsin paljuilemaan, se oli mun ainoa tavoite. Pääsisin paljuilemaan niin, että se höyryää kuumana. Ja se oli ihan fantastisen hienoa eilen illalla. Nyt tuntuu erittäin hyvältä jättää mökki taas talvilevolle. Harmillisen vähän sit loppuviimein kuitenkin täällä tuli käytyä alkukesän jälkeen. Kaikki kiireet vei ajan, mutta tuli mökkeiltä jos semmonen sopiva annos, jos multa nyt kysytään. Haluaisin tässä vaiheessa vielä kiittää kaikkia teitä, että olette kattonut näitä mökkivlogeja, mahdollistanut sen, että esimerkiksi me ollaan saatu upea palju tänne, sen alle upea terassi, jossa kelpaa tepastella. Ja kuten mä sanoin tossa jossain vaiheessa tätä kesää, että halutaan laittaa tätä mökkiä vaan parempaan kuntoon, niin se on ainakin mun oma intressi, jos mulla on vaan minkäänlaiset mahdollisuudet siihen, niin aion laittaa tätä mökkiä kuntoon muiden avustuksella ja sitä kautta ilahduttaa luonnollisesti mun rakasta äitiäni ja tietysti kaikkia niitä muita, jotka tätä mökkiä käyttää. Kovat on suunnitelmat sen suhteen, mitä tänne voisi tehdä. Aurinkopaneeliprojekti muuten. Siitä tuli yllättävän vähän kommenttia tänä kesänä, koska siitä ei hirveästi puhuttu. Se oli myös jotain sellaista, mikä haluttaisiin ehkä tehdä vähän isommalla mittakaavalla kuin sillä ihan pienellä, mitä alun perin suunniteltiin. Joten vielä kolmatta talvea ne tavarat saa tuolla varaston perällä lojua. Katsotaan, mitä ensi kesänä keksitään. Tuosta terassista vielä sen verran, mikä tuossa paljon alla on, niin sen mä halusin laittaa jotenkin vielä kivaksi. Eli olisiko siihen sitten jotain kivaa köyttä ympärille. Siihen tulee vielä puulaatikko, mikä sitten täytetään puulla ensi keväänä. Ja sitten tietysti joku kiva tuoli, missä istuskella ja viettää aikaa, kun odottaa, että se paljon lämpenee. Tuossa on nimittäin yllättävän kiva istuskella, kun se on tommonen avonainen terassi. Ehkä jotkut valot, jotkut perussiistit valot, ei mitään Tokmannilta haettu ja painetaan tuohon nurmikkoon, vaan semmoista, mitkä pultottaisi kiinni esimerkiksi tuohon terassiin. Ne vois olla aika siistit. Ja tietysti noista sähköasioista muutenkin, niin toi reitti tuonne huussille olisi kiva kyllä valaista jotenkin vähän paremmin, niin kuin mä oon monta kertaa puhunut. Mut sit ehkä, jos ensi kesänä viedään uusille leveleille tää aurinkopaneelipsykoosi, toivottavasti, niin sit pystyis samalla duunaamaan vähän uusiksi noita sähkötöitä tosta matkalta tonne huussille. Ja tietysti huussille olisi kiva myös saada jotkut valot. Mut kaikki nämä on tällä hetkellä vaan tyhjiä lupauksia. Niitä on tunnetusti näissä mökkivlogeissa ollut. Mut joku kaunis päivä, kun ne nyt on heitetty ilmoille, niin joku kaunis päivä niiden on pakko toteutua. Meidän tontilla on lääniä muutenkin aika paljon, joten sen suhteen on myös melkoisia villejä suunnitelmia ensi vuodelle, joiden kimppuun lähdetäänkin nyt sitten mökkikauden päätyttyä oikein toden teolla. Mutta seuraavat kunnostusprojektit onkin sitten himassa. Nimittäin mulla on kotona muutama asia vähän vinossa, josta mä en ole kovin tyytyväinen, joten me korjataan niitä tässä ensi kesän mökkiprojekteja odotellessa. Kiitos tuhannesti, että olette katsonut näitä mökkivlogeja taas tänä kesänä. Jos jotain niistä on mennyt ohi tai talvella tulee kaipuu kesäisiin fiiliksiin, niin käykää kurkkimassa niitä uudestaan. Se on yllättävän terapeuttista ja kivaa katsoa. Jopa mä oon katsonut niitä omia videotani uudestaan, kun mulla on talvella tullut ikävä mökille. Heittäkää tälle videolle ihmeessä yläpöykkö, jos tykkäsitte. Kommentoikaa alas vaikka ehdotuksia, että miten tosta tekisi nätin, miten tota kannattaisi ehostaa. Olisiko ne just ne valot? Olisiko siihen joku aitaus, missä menee köysiä tälleen näin parin pölkyn välein vai mitä me tuohon keksittäisiin ensi kesäksi. Ja mitä muuta hullua tänne mökille voisi viritellä ensi kesäksi, joka nostaisi tämän
paikan käyttömukavuutta uusille leveleille. Kaikki ehdotukset otetaan ehdottomasti vastaan. Niitä saa tänne kommenttikenttään laittaa. Kiitos mökki 2021. Tää oli jännittävä kesä. Jatketaan tästä taas 2022. Hitto, se tuntuu kaukaiselta. Mut se on silmänräpäys ja se on sit taas täällä. Nähdään. Moi moi.